Tervetuloa tänne Rakennusviraston järjestämälle kuturetkelle. Tämä ei ole mikään sinkkutapaaminen, vaan tämä on taimenten kudun seurantaretki. Nyt ollaan menossa taimenen kuturetkelle. Näyttäydy tämmöisen isompaa porukkaa tässä Helsingin kaupungin puistokävelysysteemit. Mä lähdin tähän messiin. Fiilikset on aivan loistavat. Mä sanoin siellä Haagahelian parkkiksella, että me ehkä nähdään yksi kala. No mä pidin lupauksen, niin me nähtiin useampi kala. Se miten nuo ihmiset seurasi tuota puroa silmäkovana lampunvalossa ja kuunteli oikeasti sitä mitä kerroin, niin se niin osoittaa sen, että miten tää lähiluonto tarjoaa tämmöisiä elämyksiä, kun uskotaan vaan lähteä katsoa, että mitä siinä lähiympäristössä löytyy. Ei kun vaan kaikki tänne puron varteen kattelee kaloja ja muutenkin tätä puroluontoa. Että tässä menee kevyen liikenteen väylät koko matkan Vantajoelta aina tonne melkein puistolaan asti ja nähtävää riittää. Oliko kuinka ison yllätyksenä tämä ihmispaljous? Meillä oli tuossa elokuussa tutustuttiin näihin kunnostuksiin, mitä me ollaan tehty, ja siellä oli jo 20 ihmistä mukana. Et osasin kyllä niinku odottaa, että sen verran tulee ainakin, mutta se, että 50 tuli, niin se pikkasen yllätti. Ja tietysti tässä on ihan positiivisen mieli, että mitä se seuraava reissu tuo mukana, että se on tuossa reilu viikon päästä. Et katsotaan, mennäänkö jo 3-numeroisille luvuille. Muutama vinkki, jos haluaa tulla bongaamaan noita kaloja tänne, niin mitä kannattaa ottaa huomioon? Kannattaa seurata Longinojan Facebook-sivuja. Siellä näkee sen melkein livenä sen tilanteen, että missä kaloja on ja miten korkealla vesi on. Ja sitten kun tulee tänne purolle, niin jos näkee täällä ihmisiä lamppujen kanssa, niin kysyy, että onko se nähnyt kaloja, tai jos on itse nähnyt kaloja, niin kertoo heille, että missä on nähnyt kaloja. Niin se yhteisöllisyys tämän Longinojan ympärillä on ihan käsin kosketeltavissa. Että täällä on kymmeniä aktiivisia tarkkailijoita, jotka tietää ja tuntee puron ihan läpikotaisin, ja he opastaa muita ja tulee tänne. Kyllä tässä kyllä ne kalat näkee, että ja siellä missä valot vilkkuu, niin siellä on yleensä kalojakin. Mikä teidät sai tänne kävelemään tänne puistikkoon, tämän puron varteen? Tämmönen syksyinen luontoretki, niin se houkutteli, ja tietenkin nämä kalatkin tuntuu aika eksoottiselta nähdä. Oletteko nähnyt aikaisemmin kaloja kutemassa? Joo, ei. Onko tää Longinoja kuin tuttu teille entuudestaan? Mä oon ihan ensimmäistä kertaa. Kuin myös, joo. Tiennyt ollenkaan tämmöisestä paikasta mitään. Mitäs muuten tää reissu, miten tää on teidän mielestä mennyt? Loistavasti. Joo, ollut tosi mielenkiintoinen. Tuliko teille yllätyksenä, että täällä on näin paljon ihmisiä? No tuli, joo. Mä ajattelin, että ehkä puolet, jos sitäkään. Mikä sai sut tulemaan tänne maanantai-iltana tänne Longinoja kävelylle? On minusta ihan fantastista kuulla, että täällä on mukamas keskellä Helsinkiä lohikuteesta tai taimenkuteeneista.
ilmeisesti tuli todistettu, että siellä on kaloja tuossa Kurossa. Siitä on hyvä kalaretki, että edes nähtiin kaloja. Aivan. Mites onko tää entuudestaan sulle tää Longioja tuttu? Mä ikinä ennen kuullutkaan sitä. Okei. Koska tuosta ajetaan Kehä Ykköstä näin ristiin, niin että tämmönen paikka on näin vieressä. Mitäs meinaatko tulla uudestaan tänne katselemaan Ihan näkökaloja? varmasti.